No se on morjesta pöyttään taas ja lauantai juomatestit alkaa perinteisesti nyt tämmöisellä uutuusjuomalla yrttilikööri, tämmönen Kille Bitch, eli Kill the Bitch, no joo, höpö höpö, tämmönen saksalainen 42-volttinen uutuustuote Alkossa, yrttilikööri siis. Siinä on saksan kielen taito sille vähän tekstiä. Joo. Kyllä. Noin se lähtee. Düsseldorfissa kehitetty kuulemma tämä resepti. Joo. On semmoista yrttimäisyyttä kyllä, vivahteikkuutta, hedelmäisyyttä, vähän lääkemäisyyttä, mausteisuutta ja niin poispäin, sitruksisuutta. Ainakin ihan erilaista kuin jekku. Ei voi verrata siihen. Jekkuhan on aina parasta, siitähän ei pääse yli eikä ympäri. Täällä on netissä tietoa, että näistä aineista mitä tässä on. Vesi, vilja, viina, yrtit, muun muassa angelika, kalangal, juuri, arnikki, inkivääri, neilikka, sitruunamelissa, sitruuna ja appelsiinin kuori, sokeri, semmosia aineita on tässä tuotteessa. Mutta yrttinen on mausteinen, just on semmoista niinku sitruunan appelsiinin kuorta mukana maussa. Pikkusen vähän semmonen joulumausteinen meininki ehkä jonkin verran. Katkeruutta lämmittää, mutta aika voimakas maku, että peittää tuon alkoholin, vaikka siinä on 42%, niin ei ainakaan silleen etanolimaisesti maistu se alkoholi. Lämmittää kyllä, tuntuu, että tämä on vahvaa, mutta tuo maku peittää sen pahimman alkoholisuuden tässä kuitenkin. Yrttistä, katkeroista, sitruksista, mausteista. Hieman tulee joku piparkakkumauste etäisesti mieleen tästä aromista. Joo. Jägermeisteriä ei kyllä voita mitenkään, mutta tämä on erilainen. Ei tämä jägermeisteriä ole tarkoitus ollakaan. Antaisin tälle maksimissaan 7/10. En yhtään ainakaan enempää. Kill the bitch. Juu.